No niin, tervetuloa minunkin puolestani. Mä satuin tuossa kuulee, että ihmiset oli hyvin pettyneitä, että täällä ei olekaan Kempower, mutta mä yritän kertoa teille jotain vähintään yhtä mielenkiintoista. Se haaste, mikä me ollaan ehkä koettu sijoittajaviestinnässä on että me tehdään laaja-alaisesti ympäristöratkaisuja ja se on niin kuin meidän sijoittajille ja osittain myöskin meidän muille sidosryhmille vähän niin kuin vaikeasti ymmärrettävä konsepti, että mitä nämä laajat ympäristöratkaisut sitten oikein onkaan. Niin tänään mä oon yrittänyt keskittyä tässä esityksessä 2 pääteemaan, eli maanpuhdistukseen, joka tuo merkittävä osa meidän liikevaihdosta tänä vuonna, ja sitten muovin kierrätykseen, joka toivon mukaan tuo jatkossa merkittävä osa meidän liikevaihdosta. Jos katsotaan kuitenkin vähän isossa kuvassa, että mitä Lamor tekee ja mitä ne ongelmat on, minkä parissa me tehdään töitä. Ja me tykätään aina aloittaa noista megatrendeistä, että mitkä on ne isot megatrendit, jotka ajaa tätä meidän liiketoimintaa. Ilmastonmuutos on yksi niistä, vähenevä biodiversiteetti on toinen ja resurssien niukkuus kolmas. Ja miten nämä meidän ratkaisut itse asiassa linkittyy näihin 3 megatrendiin. Ilmastonmuutos on sinänsä helppo ymmärtää, että jos ajatellaan ympäristövahinkoja, vaikka öljykatastrofia, sulla joutuu iso määrä öljyä veteen, iso osa siitä höyrystyy, aiheuttaa ilmastopäästöjä. Toki sama tapahtuu myös maaperällä, että sulla menee öljy tai jotain muuta kontaminanttia maaperään, ja se pikkuhiljaa siitä höyrystyy ilmakehään ja aiheuttaa ilmastopäästöjä. Ja miten tätä vaikutusta voidaan estää? Riittävällä ennakkovarautumisella. Eli meidän asiakkaat varautuu ympäristöonnettomuuksiin. Ja se on liiketoiminta, jota me tehdään molemmalla niin kuin teknologia- ja ratkaisun puolella. Biodiversiteettihan on sellainen niin kuin vaikea sana. Kaikki meistä muistaa koulun biologian tunnilla, että mikä on biodiversiteetti, mikä on luonnon ja ihmisen yhteinen tällainen ekosysteemi. Ja se on iso trendi vastuullisuuspuolella nykypäivänä. Ei puhuta enää pelkästään ilmastopäästöistä ja mikä on ilmastopäästöjen vaikutus ilmastonmuutokseen, vaan vähenevällä biodiversiteetillä on myös merkittävä vaikutus ilmastonmuutokseen. Ja se, että mitä tarkoittaa, kun meillä on vähemmän metsiä, meillä on vähemmän kasvillisuutta ja totta kai kaikki ympäristöonnettomuudet, ympäristötuhot vähentää sitä maapinta-alaa, jossa luonto voi hyvin. Ja kolmantena olisi resurssien niukkuus. Planeetan koko on rajallinen, jolloin ihan jo määritelmän mukaisestikin meidän resurssit on rajallisia. Ja jos katsotaan väestönkasvua, teollistumista, vaikka innovaatiota tapahtuu koko ajan, niin meidän resurssien käyttö kasvaa. Ja ainoa tapa, että miten me voidaan kestävästi kasvaa jatkossa, siihen mä en ota kantaa, että kuinka paljon me voidaan kasvaa ja kuinka pitkälle me voidaan kasvaa, on se, että me saadaan niitä resursseja hyötykäyttöön. Että kun me käytetään jotain tuotetta, niin ne raaka-aineet, jotka siihen tuotteeseen on laitettu, saadaan hyödynnettyä uudelleen. Ja se on ainoa mahdollisuus, että miten tässä kasvavassa maailmassa me voidaan myöskin jatkossa elää kestävällä tavalla. Ja meidän ratkaisut on jaoteltuna 3 eri alueeseen, eli on ympäristösuojelu, on ympäristövahinkoihin varautuminen, niin kuin mä sanoin. Me tehdään paljon maanpuhdistusta ja ennallistamista sekä sitten materiaalin kierrätystä. Meidän asiakkaat on energiasektorilta. Me tehdään paljon infrastruktuurihankkeita, eli esimerkiksi satamainfraa, jotain öljyputki-infraan liittyviä hankkeita. Sitten meillä on paljon asiakkaita ympäristösuojelupuolella, niin kriittiseen infra-energiatuotantoon, jossa tarvitaan paljon vettä, sen veden oton suojelemiseksi. Ja sitten muu teollisuus, johon liittyy pääasiassa sitten nämä materiaalin kierrätysratkaisut. 25 on jo aika lähellä, ja siksipä nämä meidän esimerkiksi pitkäaikavälin taloudelliset tavoitteet on asetettu siitä seuraavalle vuodelle. Mutta se, että me ollaan oikealla
suunnalla meidän pitkän aikavälin taloudellisiin tavoitteisiin, niin meidän pitää saada liiketoiminnan puolella tapahtua muutamia asioita. Ja mitä me halutaan saada aikaan? Me halutaan olla numero 1 kumppani meidän strategisissa toimintamaissa. Tämän strategiakauden aikana me ollaan määritelty, että Lähi-Itä ja Etelä-Amerikka on ne meidän strategian pääpainopistealueita. Ja sitten heti seuraavaksi yleensä se ensimmäinen kysymys, että miksi Lähi-Itä, miksi Etelä-Amerikka? Jos ajatellaan ympäristövahinkoja ja ympäristötietoisuutta, niin me ollaan Euroopassa hyvin pitkällä. Se on viranomaistoimintaa monessa maassa, esimerkiksi ympäristöriskeihin varautuminen, kansallisen turvautumissuunnitelman ylläpitäminen. Mutta sitten kun mennään Euroopan ulkopuolelle, niin se on liiketoimintaa. Yksityiset yhtiöt tekee sitä. Ja tämä on miten me ollaan päädytty toimia Etelä-Amerikassa, ja sitä kautta näillä meidän Etelä-Amerikan referensseillä voitettiin Kuwaitista ja Saudeista pari isoa projektia, jonne me ollaan nyt sit viimeiset 2 vuotta ankkuroiduttu vahvasti. Sitten seuraavat 3 tavoitetta on hyvin myyntivetoisia. Me halutaan mennä 3 uuteen maahan, ratkaisee merkittäviä ympäristöongelmia. Me halutaan voittaa 5 ison luokan projektia näissä meidän nykyisissä strategisissa markkinoissa. Ja sitten tulee tämä muoviportfolio, ja siitä mä kerron tänään jotain sellaista, mitä mä en ole aiemmin kertonut, koska meillä aina toi viestintä ja IR yrittää vähän suitsia mua, että mitä saa sanoa, mutta mä yritän vielä pitäytyä pörssisääntelyn piirissä. Eli 100 000 tonnin kemiallisen kierrätyksen portfolio strategiakauden loppuun mennessä. Se, että me voidaan tehdä tätä, niin me edelleen täytyy kehittää tätä meidän globaalisti paikallista toimintatapaa. Eli meillä on globaalit ratkaisut, meillä on globaalit prosessit, toimintatavat, jotka sitten toteutetaan paikallisesti. Sitten jos katsoo vähän lukuja, eli aina on hyvä vähän ymmärtää historiaa ennen kuin katsoo tulevaisuuteen. Eli Lamor on vanha yhtiö, perustettu Larsenien perheen toimesta 82 Porvoossa. 82-2021 meidän liikevaihto vaihteli, 2010-2021, toki alkuvaiheessa se oli hyvin pientä, niin vaihteli siinä 40 ja 60 miljoonan välillä noin raffisti. 21 52 miljoonaa, 22 kokonaisuudessaan noin 128 miljoonaa. Mutta sitten jos katsoo tämän vuoden lukuja, niin on hyvä huomioida, että meillä oli viime vuonna 2 äärimmäisen suurta ympäristöonnettomuutta Etelä-Amerikassa, johon me osallistuttiin, joka generoi meille semmoinen 35 miljoonaa euroa liikevaihtoa, joka tyypillisesti on sellaista liikevaihtoa, jota me ei budjetoida tai ennustetta. Ja sitten jos putsataan tämä viime vuodelle tapahtuneet 2 ympäristöonnettomuutta, niin me edelleen ollaan niin selkeällä kasvu-uralla tälle vuodelle. Meidän ohjeistus on 120-135 miljoonaa liikevaihtoa, ja se meidän perusliiketoiminta kasvaa edelleen tänä vuonna sellaiset noin 30%, riippuen, että mihin kohtaan ohjeistusta mennään. Tammi-syyskuussa liikevaihto oli vähän vajaa 88 miljoonaa, ja oikeastuu liikevoittoa vähän vajaa 8%. Ja tosiaan ensimmäinen kvartaali oli, kuten tuostakin näkyy, erittäin hiljainen. Me ollaan investoitu aika paljon kasvuun, niin se suhteellinen kannattavuus oli myöskin alhaisemmalla volyymitasolla sit heikempi. Mutta sitten Q2, Q3 ollaan päästy tuonne vähän yli ja vähän alle 10%. Mä en hirveästi käytä tähän slaidiin aikaa. Tämä on sellainen, että mistä me puhutaan aika paljon. Me puhutaan kestävästä kehityksestä, me puhutaan kiertotaloudesta, me puhutaan vastuullisuudesta. Ja tämä on niin meillä sellainen, että tämä on osa sitä meidän liiketoimintaa. Että tämä ei ole meillä osa viestintää tai osa sijoittajasuhteita, vaan aidosti me tarkastellaan esimerkiksi meidän ratkaisuportfolioita siitä näkökulmasta, että onko tämä aidosti kestävä ratkaisu. Ja se, että jos me lähdetään työstämään projektia asiakkaan kanssa, niin me ei tarjota asiakkaalle ratkaisua, joka ei ole kestävä. Se erottaa meidät esim. Niin tietyistä tämän alan isoista toimijoista, jotka on rakentanut sen liiketoimintamallin sen varaa, että heillä on joko vaarallisen jätteen kaatopaikat, heillä on vaarallisen jätteen polttolaitokset, mutta me ei uskota sen tyyppiseen liiketoimintaan, vaan se, että me yritetään ratkoa niitä asiakkaan ongelmia, hyödyntää niitä
raaka-ainevirtoja, mitä siinä jätteessä on, jota meille tulee käsiteltäväksi. Et esimerkiksi jos katsotaan noita meidän Kuwaitin maaperän kunnostushankkeita, niin se ympäristöjalanjälki on siellä noin 5–10% välillä sen suhteen, että jos se maamassa poltettaisiin. Sitten jos katsotaan maaperän saastuneisuutta, niin tämä on sellainen ongelma, jonka laajuutta ei oikeastaan edes ymmärretä. Ja se, että jos katsotaan mitä tahansa teollista yhtiötä, joka on toiminut pitkään, aloittanut toimintansa ennen nykyisten ympäristölainsäädäntöjen voimassaoloa, niin jokaisella yhtiöllä on heidän taseessaan ihan älyttömän iso määrä sellaisia vastuita, joita sieltä ei näy. Ja ne liittyy nimenomaan siihen teollisuussaittien, teollisuustonttien, laitosten ennallistamiseen. Ja moni tullut multakin tänään kysyä, että okei, että te teette aika paljon öljyn kanssa, koska me ollaan alun perin oltu öljyntorjuntayhtiö. Että okei, että mitä sitten kun öljy loppuu? Jos öljynporaus loppuisi tänä päivänä, niin meillä todennäköisesti olisi sellainen poliittinen ympäristöilmapiiri, että se öljy- ja kaasuteollisuuden, muutenkin öljystä ja kaasusta energiaa käyttäneen teollisuuden pitäisi puhdistaa ne maa-alueet, joita he ovat historiallisesti saastuttaneet. Me puhutaan sellaista 70–100 vuoden projektista. Se antaa hivenen perspektiiviä sille, että kuinka pitkään ne ennallistamis- ja kunnostamistyöt kestäisi. Jos ajatellaan pelkästään Yhdysvaltoja, jossa on hyvin vähän tehty, niin se oli 300 000 porauskaivoa, joille ei ole käytännössä tehty mitään, kun otettu poraa ylös ja jätetty aitojen sisään se alue. Euroopassa se rahamäärä, mitä kunnostustöihin käytetään, on noin 3 miljardia vuodessa. Ja sitten kun katsotaan maantieteellisesti Eurooppa versus koko muu maailma, niin ymmärretään, että mikä se globaali potentiaali tämän tyyppiselle toiminnalle on. Et esim. Kuwait on sen kokoinen maa, että sä ajat etelästä pohjoiseen semmoinen 45 minuuttia, eli suunnilleen täältä Lohjalle. Ja tosiaan Persianlahden sodan-aikaisten ympäristövahinkojen kunnostustöissä se budjetti on noin 3 miljardia. Me puhutaan sellaista niin kuin muutaman neliökilometrin alueesta. Ja tässä tosiaan on vähän enemmän infoa näistä meidän Kuwaitin hankkeesta, eli YK-rahoitteinen hanke. Mä muistan, mä siirryin Lamorille 2011 loppupuolella, ja tämä oli silloin tarjouskilpailussa, ja tämä oli 3. kerta, kun he yrittivät sitä kilpailuttaa, ja siellä oli edelleen kaikki räjähtämättömät ammukset näillä kunnostusalueilla, niin se ei ollut sellainen hanke, mihin mikään ympäristöratkaisuyhtiö halusi mennä, jolloin asiakas päätti sitten tehdä nämä miinan ja räjähtämättömien ammusten turvallisuustyöt ennen kuin nämä ympäristökunnostukset alkaa, ja 2021 sitten päästiin varsinaisesti hommiin. Ja se, että saataisiin jonkunnäköinen kuva siitä, että minkä tyyppistä massoista puhutaan, että me käsitellään 3 miljoonaa tonnia saastunutta maa-ainesta kummallakin saitilla. Ja sitten jos saatat tuollaisen normaalin kuorma-auton, siihen menee ehkä semmoinen 30 tonnia. Niin se on 200 000 kuorma-auton lastillista me käsitellään maata 2,5 vuoden aikana. Ja se kertoo jotain siitä projektin laajuudesta. Meidän molemmat käsittelyalueet on yli 4 kilometrin kokoisia, että siinä saa ihan hyvä aamulenkin, kun kiertää se alueen 2 kertaa. Se, että mitä me tehdään siellä, mitkä on ne teknologiat, mitä me käytetään biologista kunnostusta, eli me ollaan löydetty parhaiten öljyä suojava paikallisesti esiintyvä bakteeripopulaatio, me ollaan kasvatettu se ja ollaan löydetty, että mitkä on ne ravinneaineet, joita se tarvitsee selvitäkseen. Sitten enemmän kontaminoituneessa maassa, eli enemmän saastuneessa maassa, me käytetään sitten mekaanista maanpesuteknologiaa. Nähdään myöskin merkittävä jatkumo tälle meidän liiketoiminnalle Kuwaitissa. Ja sitten hypätään tulevaisuuteen, globaaliin muovihaasteeseen. Tänä päivänä muovia käytetään noin 350 miljoonaa tonnia vuositasolla. Ihmisen elinjään aikana
on tuotettu noin 8,3 miljardia tonnia ja vain 9% siitä on koskaan kierrätetty. Ja tuossa on sitten arvio, että mikä tämän muovin kierrätysmarkkinan koko on arviolta. Arvioidaan, että se on noin 120 miljoonaa vuoteen 2030 mennessä. Tämä jakautuu siten, että mekaaninen kierrätys, eli tällainen tyypillinen, että jos sulla on shampoo-pullo, se pestään, sitä tehdään pellettejä ja tehdään jotain tuotteita, on noin ehkä 70 miljoonaa tuosta arviosta. Ja sitten tämä kemiallinen kierrätys, jota me tehdään, eli voidaan puhua jätemuovin nesteyttämisestä. Eli se muovi palautetaan siihen alkuperäiseen raaka-aineen muotoon, jolloin se korvaa raakaöljyä. Et mekaanisen kierrätyksen haaste on se, että sä et ikinä voi tehdä korkeamman laatuluokan tuotteita. Ja sitten jos ajattelet vaikka elintarviketeollisuutta, hygieniavaatimuksia sillä puolella, niin se käytännössä vaatii kierrätysmuovien käyttö sen, että nämä muovit on kemiallisesti kierrätettyjä. Ja miten tämä kiertotalous saadaan aidosti toimimaan? Täällä näyttää olevan ihmiset sellaisella profiililla, että muistaa samat lapsuusmuistot kuin minäkin, että kun jauhelihaa alettiin tuomaan kaupasta kotiin, niin perinteisesti siinä oli semmoinen niin kuin musta muovi pohjalla, sitten siinä oli kalvo ja liimattu etiketti päälle. Okei, ensinnäkin musta muovi on äärimmäisen huonoa kierrätysmuovia. Sitten kun sä liimaat paperietiketin sen kalvon päälle, niin käytännössä se liima on niin toksista, että se tuhoaa sen tuotteen kierrätettävyyden. Ja nyt kun mennään lähikauppaan ja ostetaan sitä nyhtökauraa, niin siinä on niin kuin erinomainen esimerkki siitä, että miten pakkaus pitäisi suunnitella. Että sulla on kirkasta muovia kokonaisuudessaan, ja sitten sulla on kartonki etiketti sen päällä, jolloin sulla on 2 kierrätettävää raaka-aine-erää. Ja tämä kertoo tavallaan tämän koko arvoketjun kompleksisuuden, että tähän kierrätyshaasteeseen ja sen ratkaisuun meidän pitää saada mukaan se koko arvoketju. Ne pakkaustuottajat, ne materiaalin tuottajat, että kaikki tuotteet tulee suunnitella kierrätettävyysnäkökulmasta myös. Että se, että pystytään hyödyntämään sitä raaka-ainetta useammin kuin kerran. Ja moni multa kysyy, että okei, että mikä on muovin kierrätyksessä se kaikkein ympäristöystävällisin ratkaisu? Se on se, että käy kaupassa ja ottaa sen muovipussi ja käyttää sitä roskapussina toisen kerran. Niin tuollaiset yksittäiset pienet teotkin on itse asiassa aika tärkeitä, ja siinä on kierrätys tai hyötykäyttö, ei kerran vaan 2. 2 minuuttia aika alkaa käydä vähin, niin kerrotaan nyt vähän näistä meidän suunnitelmista. Eli ensimmäinen laitos on nyt valmistumassa Kilpilahteen. Keskikesällä saadaan siitä ensimmäiset öljyt ulos, sen jälkeen loppuvuosi käytetään optimointiin. Ja tarkoituksena meillä on rakentaa tänne Suomeen 40 000 tonnin kierrätysmuovikapasiteetti, joka toimii sitten tällaisena blueprinttinä meidän globaalille laajentumiselle. Ja nyt tulee se mitä mä en ole aiemmin kertonut. Ja nyt mä pohjaan tämän julkisista lähteistä saataviin tietoihin. Et jos ajatellaan, että mitä tuollainen 100 000 tonnin portfolio Lamorille tarkoittaisi liikevaihtomielessä, niin, ja ehkä CAPEX-mielessä myöskin. Ja tämä informaatio pohjautuu tällä samalla alalla toimivien julkisesti listattujen yhtiöiden tietoihin. Eli meidän kilpailijat, tai ehkä ne ei ole kilpailijoita, vaan samalla alalla toimivia yhtiöitä, on arvioinut, että tuon raaka-aineen tonnihinta on noin 1200–1400 euroa tonni, ja se hyötysuhde, mitä kierrätyksestä saadaan, vaihtelee 65–80%. Eli siinä vaiheessa, kun meillä on toi 100 000 tonnin portfolio rakennettuna, ja me ollaan sanottu, että se ensimmäinen pilottilaitos maksaa 15 tonnia, eli CAPEX on noin 1,5 miljoonaa per kilotonni, että se ehkä tai skaalautuukin jonkin verran, niin me saadaan sille noin 100 miljoonan investoinnille noin 100 miljoonaa liikevaihtoa. Ja sitten kun puhutaan liiketoiminnasta, joka on jatkuvaa, tehdastyyppistä, tuotanto on myyty pitkään, niin sille saa myöskin yleensä sijoittajien näkökulmasta mielenkiintoisia arvostuskertoimia. Toi oli se, mistä me ei olla aiemmin puhuttu, mutta nyt mä uskaltaudun, kun pystyy
nojautumaan julkisiin lähteisiin, kun yksi samalla lailla toimiva yhtiö just Q3-tuloksen yhteydessä näitä vähän avasi. Mutta hei, kiitoksia ja hauskaa messua kaikille.